moikka kaikille! Mä oon Hanna Ruohomaa, HIK:n naisten edustusjoukkueen hyökkääjä. Mikä on mun mielestä ollut ehkä niinku vaikein asia maalin tekemisessä, niin on tavallaan se, että pitää aina vähän rauhoittua ennen kuin sen pallon laittaa sinne maaliin. Se on vaan, kun sä syöttäisit sen pallon maaliin. Ohi siitä veskarista. Se auttaa mua tosi paljon, kun mä mietin silleen. Jes, hyvä tatsi! Jes, loistava maali! Tosi hienosti te kaikki niin kuin halusitte tehdä maaleja. Se on tärkeää, että haluaa tehdä sen maalin. Paras jalkapallon pelaamisessa on varmaan, kun saa hienoja kokemuksia ja kehittyy hienosti ja saa myös uusia kavereita.